No niin, Jumalan rauhaa teille kaikille ja tervetuloa tähän meidän päivätilaisuuteen. Ja myös teille tervetuloa sitten seuraamaan tätä tilaisuutta myöhemmin YouTube-kanavalta. Olette kaikki tervetulleita tähän tilaisuuteen ja tänään meille sanaa julistaa veli Leo Niemelä, olet tervetullut. Ja laulussa on tuo sitten Johanneksen pojat. Ja on hienoa, että saamme tänäänkin olla Jumalan sanan ääressä yhdessä. Me aloitamme siis kahdella laululla. Joukkoon.
Apostolien teossa mainitaan erästä henkilöstä nimeltä Lydia. Paavali ja Timoteus oli lähteneet puhuja matkalle ja osuivat sitten temppelialueelle, jossa oli ihmisiä ja rupesivat siellä julistamaan Jumalan sanaa. Ja Raamattu kertoi, että siellä oli mukanaan Lydia-niminen nainen. Mielenkiintoinen kohta oli se, että hänestä mainitaan, että hän oli Jumalaa pelkääväinen. Mutta myöhempi teksti antaa ymmärtää, että hän ei ollut vielä uskossa. Mutta hän oli Jumalaa pelkääväinen. Eli hän ajatteli raamatullisia asioita syvällisesti, mutta hän ei tuntenut vielä pelastusta Jeesuksessa. No Paavali ja Timoteus julistivat siellä ja Raamattu kertoo siitä, että vaikka oli kuka noin hyvät puhujat, siitä huolimatta heidän puheensa ei avannut heidän sydäntään, vaan Raamattu mainitsi, että Jumala avasi Lydian sydämen vastaanottamaan sanoman, jota julistettiin. Ja sitten siellä kerrotaan siitä, että kuinka Lydia, kun hän oli tullut uskoon, niin ihmeellinen asia myös koko perheekunta pelastui. Ja hän pyysi sitten, että jos te nyt uskotte, että hän on uskoon tullut, niin tulkaa heille aterialle. Ja me monta kertaa ajatellaan näin, että ihminen täytyy olla huono ja epäonnistua, että hän tulee uskoa. Lydialla oli kaikki asiat elämässä hyvin. Hän oli purppuran myyjä, nähtäisi tukkumyyjä, varakas. Tuo kallis väri aina tuo purppuran värissä, se ei ole mikään halpa lysti. Mutta siitä huolimatta Lydia ei ollut tyytyväinen elämäänsä. Ei siihenkään, että hän tunsi jonkun Jumalan, johon hän turvasi ja yritti saada apua, mutta hän ei vielä tuntenut pelastusta Jeesuksessa Kristuksessa. Mutta ihmeen asia, Jumala avasi tuon hyvänkin ihmisen sydämen kuulemaan evankeliumin sanomaan. Ja tänäänkin Jumala haluaa pelastaa ei yksin huonoja epäonnistuneita, mutta myös hyviä ihmisiä. Evankeliumi kuuluu kaikille. Ja Jumalan suokaten voisimme olla Jumalan palvelustyössä jokainen elämässämme niin, että meidän kauttamme voisi evankeliumi mennä ihmisille niin, että Jumala avaisi heidän sydämensä ottamaan vastaan evankeliumin sanomaan. Käydään rukoukseen. Kiitos taivaassa tänään kaikesta hyvyydestä sinulle. Kiitos siitä, että olet antanut ainokaisen poikkasi Jeesuksen Kristuksen, että meillä elämä olisi. Herra, kiitos, että saamme tulla sinun ristisi juurelle, Herra, pestäväksi kaikesta synnistä puhtaaksi. Kiitos siitä, että sinä rakastat meitä kaikkia. Sinä olet laupias ja armahtavainen. Herra, me saamme ylistää tänään siitä, että me saamme täällä Suomessa julistaa vielä evankeliumin vapaasti, Herra. Herra, sinä näet tuon tämän syksyn, se löytyy tapahtumaan, Herra. Anna, Herra, ihmisten, Herra, pysähtyä, Herra, miettimään, mikä on elämän tärkein asia. Kiitos, että me saamme, Herra, kantaa sinun eteesi kaikkia ystäviämme, Herra. Ja suoten voisimme jokainen olla sinun valonasi, Herra, sinun työnäsi, Herra, osoitukseksi heille, että sinä, Herra, annat ihmiselle paremman elämän kuin tämä maailma antaa. Kiitos siitä, että siunaat tämän päivätilaisuudet, siunaat Leo-veljen puheen, anna Pyhän Hengen, Herra, johdattaa hänen sanojansa ja ajatuksiansa. Kiitos kaikesta hyvyydestäsi. Aamen. Se yksi viisi. Thank you.
että sielusi kuolon myötä ilta mun luoksesi saa. Sielusi ahdistus rauhaan vaihtu, Jeesus kun sun pelastaa. Silloinpa koittavi illan tulle kirkkaus ihmeellinen. Ylkäsi Jeesus jos antaa sulle valtinnon voittajien. Viimeiset veneet kun palaavat rantaan, illaksi ääntynyt päivä on. Pidetään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Pidetään vielä hei sydämet santaan, valvotaan vierellä nuotion. Viilee hiukan jo hyväily tuulen, joutseneet toipuvat siiviään. Katkin riisuvat pois kenkiään. Kanteleen soittajan huupuvan kuulen. Sirkatkin riisuvat pois kenkiään. Useimmat päivät pian unholaan vaikuu. Joitakin kauemmin muistella saa. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu. Yhdessä, jotka me taivalletaan. Kipein ja suloisin niistä jää kaipuu. Yhdessä, jotka me taivalletaan. Huominen päivä, jos kädestä Herran, joillekin meistä me lahjoitetaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Rukoillaan rohkeutta ihmisen verran, sielulla sielua koskettamaan. Jääkää siis hyvästi, ystävät rakkaat, taivaassa kerran kai kohdataan. Siellä ei kanteleet soimasta lakkaa, hyvästi sanaa ei tunnetakaan. Siellä ei kanteleet soimasta lakkaa, hyvästi sanaa ei tunnetakaan. Numero 24. Tämä sana on varma ja luotettava. Tämä sana on varma ja luotettava. Kallekin kaikista meille on. Maailman Kristus Jeesus on tullut, hän synti sille toi sovinnon. Mä suurin kaikista syntisistä, saan lasten lailla nyt laulaa näin. Minäkin armon sain Jeesuksessa. Hän kuoli ollakseen elämäin.
Herramme Jeesus on itse läsnä. Hän toimi, ken häntä estää voi. Se tuli, jonka hän maahan heitti, iätti hoistavan liekin loi. Sokea näke on tuva käypi, pitali sairaskin avun saa. Kulevat kuurot kuolleetkin nousee, ja sana kirkkaasti vaikuttaa. Halkaise taivas ja alas astuu, ja laske maahan sun armos vuo. Tekolko korpikin kukkamaksi, ja lähde kuivahan maahan luo. Oi, vedä luoksesi kansan joukot, suo heidän tuntea Jumalaa. Niin aamen, aamen, kunnia, voima ja valta sulle, halleluja. Ja veli Leo Niemelä, ole hyvä. Voit johdattaa loppurukouksen. Täytyy vaan todeta, että pojathan lauluu kuin miehet ainakin. Kiitoksia, että saimme tulla tänne vaimoni kanssa. Onhan tämä tuttu seurakunta vuosien varrelta. Mä paljastan teille yhden salaisuuden. Me Tommia ja hän vaimoa pyydettiin Kauhajalle työntekijä, mutta ei mokomat tulleet. Joo, siunausta kuitenkin teille. Saakohan, joo, kyllä Herra varmasti johdattaa, mä uskon näin. Joo, hyvät ovat olleet nämä alkulaulut. Ja niilläkin on aina oma merkityksensä. Olen silloin tällöin puhunut sellaisista aiheista kuin hengellinen kokous. Se löytyy Raamatusta. Mutta nyt minä en puhu siitä, vaan on jokin muu aihe. Pieni selitys tähän. Ehkä joku teistä ihmettä, että miksi Niemelä ei soita eikä laula. Tässä on nyt syy. Ei nyt paljon näy, mutta syy se on. Parisen kuukautta sitten menin tuon Norjaan kalaan ja ei olisi ollut rantaan kuin 50 metriä, niin silloin kaadui ja käsi napsahti tästä poikki. Ja kyllä se on ollut sitten kipeä. Ja vieläkin on. Ja ensi viikon perjantaina olisi kova reissu meillä Seijan kanssa. Menemme tuonne Pohjois-Karjalaan. Siellä on useita tilaisuuksia ja sieltä jatkamme sitten Kainuuseen. Ja siellä on useita tilaisuuksia. Ja se on merkillistä kulkaa. Mitä enemmän ikä tulee, niin sitä parempi se on. Lohduttaako tämä ketään? Joo. Tämä on oikeastaan, mäkin olen elänyt jo 77 vuotta, niin tämä on paras aika. Uskokata jälkeen. Ja minua niin valtavasti siunaa itseäni, kun saan olla armosta uskossa Jeesus. Mikään ei ole tässä maailmassa, taivaan alla, sen parempi asia, kun ollaan henkilökohtaisessa uskossa Jeesukseen. Aamen. Ja nyt, kun me tiedämme, miltä tämä maailma kuulostaa ja näyttää, aika synkkiä pilviä tulee tuonne taivaan rannalle. Mutta en tiedä, ei sitä oikein Raamatusta voi pohjata, mutta kyllä mulla sellainen hengellinen tunne on ja näkyy, että kyllä me vielä täällä Suomessa kuukaan koetaan suuria Jumalan ihmeitä ja Jumalan tekoa. Ja toivossa on hyvä elää. Ja nyt menen heti tekstiin. Ja se löytyy roomalaiskirjeen 15
luku ja sieltä luen jae 29. Tiedän, että tullessani luoksenne saavun Kristuksen täydellinen siunaus mukanani. Tämä oli ennakkoon kirjoitettu ennen kuin Paavali tuli Korinttoon. Minua tämä on puhutellut hyvinkin voimakkaasti. Jumala on puhunut tämän Raamatun jakeen kautta minun sydämelleni. Paavali ei turhaan ollut Jumalan asialla. Hän tiesi tehtävän. Mitäs te ystävät ajattelette, jos minäkin täällä alkaisin ruikuttelemaan, että kyllä se Jumala on minutkin joskus kyllä kutsunut ja jotakin ehkä on antanut, mutta ei mulla oikeastaan ole teille mitään annettavaa. Minä vaan tulin tänne, kun kutsuttiin. No, mutta apostoli Paavali oli toisenlainen. Kun saavun luoksenne, niin minulla on mukanani Kristuksen täydellinen siunaus. Ystävät, tässä vaiheessa meidän on jo hyvä huomioida eräs tosiasia. Paavali ei suinkaan puhunut omasta täydellisyydestään, vaan Kristuksen täydellisyydestä. Ja mä voin yhtyä aivan täysin, niin kuin Tommi, kuka tahansa, näihin sanoihin. Yhtä lailla tämä pätee meihinkin nähden, kun olemme Jumalan palvelijoita Kristuksessa, Jeesuksessa. Ei mikään tuoda eikä viedä mitään epätäydellistä siunausta, mihinkä sitten milloinkin menemme, vaan me saamme viedä tätä Kristuksen täydellistä siunausta. Ja varmaan olemme rukoilleet kaikki yhdessä jo tämän yhden ainoankin tilaisuuden puolesta, että Herran täydellinen siunaus saisi astua tähän kokoukseen niin, että kun täältä lähdemme, me lähdemme hyvillä mielin ja kiitämme elämää Jumalaa. Mä usein muistuu mieleen, kun olin tuolla Keski-Suomessa pitämässä kokousta, siitä on jo aikaa. Ja se oli muistaakseni, oliko se iltapäivätilaisuus niin kuin nytkin. Ja siinä kun olin laulamassa ja soittamassa, niin hiukan myöhästyneenä kokoukseen tulee eräs mies, jota minä en tuntenut. Mutta Herra tuntee kaikki, eikö niin? Ja kun siinä laulan ja soitan, tämä on ihan tosi asia, niin minä iloitsen siitä, että Jumalan pyhä henki on läsnä. Kristus on pyhän hengen kautta meitä lähellä. Ja ajatelkaa, siinä kun laulan ja soitan ja näen, kun mies tulee sieltä tuohon kokoussaliin, niin Jumala sanoi välittömästi henkensä kautta minulle, tällä miehellä on vaikea sydäntauti. Ja sain selvät ohjeet, kutsu välittömästi tämän mies esille ja laske kaikkien nähden kätesi hänen päälleen, niin minä parannan hänet. Mä vieläkin korostan, minä en tuntenut koko miestä, mutta Jumala tiesi. Ja sanoin, sinä mies, joka tuli hiukan myöhästyneenä, Herra ilmoitti, sulla on vaikea sydäntauti, mutta tänään Jeesus sinut parantaa. Tule esille. Ja hän tuli. Ja kun lasken kädet hänen päälleen Jeesuksen nimessä, niin Jumalan voima lankeaa häneen ja hän kaatuu sinne lattialle ja ylistää siellä hetken Herraa. Ja ystävät, nyt mulla on ilo ilmoittaa. Meni joitakin aikoja, niin tämä mies kirjoittaa mulle kirjeen. Ajatelkaa. Siinä on mukana myöskin lääkärin todistus. Tällä miehellä oli 9 eri sydänlääkkeet. Ja nyt lääkäri sanoo, teidän sydämenne toimii kuin pienen pojan sydän, ei minkäänlaista vikaa. Täydellinen parantuminen on tapahtunut. Minä vedän kaikki lääkkeet sinulta pois. Minä olen suorastaan haltioitunut tällaiseen Jeesukseen, joka elää ja toimii
niin kuin aikalaistensa keskuudessa. Tiedän, että tullessani luoksenne saavun Kristuksen täydellinen siunaus mukanani. Eikö ystävä niin, että sitä, mitä Herra on itse kullekin antanut, niin sitä me annamme ja jaamme toisillemme. Kun Paavali puhuu tästä kokouksesta, käsittelee hengellistä kokousta, niin siinä hän mainitsee, ensimmäisenä on laulu eli musiikki. Sitten siinä on saarna ja sitten siinä on myöskin armolahjat. Joku voi ajatella. Joo, kyllä tämä mun työ, kun mä oon musiikkimies, nainen, niin tämä on se ykkösasia, tämä on se tärkein asia. Kyllä se tärkeä on. Mutta tässä ei olekaan tärkeysjärjestys, vaan hengellinen järjestys. Hyvät laulut, soitot, musiikit, ne aina avaa sydämet ja taivaan portit. Ja sitten hyvä, siihen on hyvästä jatkaa saarnaamalla Jumalan sanaa. Ja sitten tulee armolahjojen vuoro. Näin se yleensä on. Kristuksen siunaus. Se, mitä Jeesus sanoi, se, mitä Jeesus teki, se oli aina täydellistä. Oletteko te samaa mieltä? Amen. Se oli aina täydellistä. Ei ole mitään koskaan vajavaisuuden leima, ei sinne päinkään. Se oli aina täydellistä. Ja ajatella, rakkaat ystävät, vaikka siitä on jo reippaasti 2000 vuotta, kun Jeesus vaikutti ja vaelsi, niin yhtä lailla me saamme saarnata samalla Kristusta, samanlaista Jeesusta, joka elää ja toimii. Sitä, mitä minulla on, sitä minä sinulle annan, sanoi Pietari eräälle rammalle miehelle. Paavali sanoo kolossalaiskirjeessä ensimmäisessä luvussa jakeessa 25. Sen palvelija minusta on tullut julistaakseni täydellisesti Jumalan sanaa. Meidän tehtävämme on julistaa Jumalan sanaa täydellisesti. Kaikilta osin. Tehdä tiettäväksi ja selväksi, mitä Jumala on kirjoittanut Raamattuun. Se on sitä varten, että me saarnaamme ja julistamme. Ja sanotahan sanassakin jo, että usko tulee kuulemisesta. Eikö niin? Mutta kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Edelleen Paavali, apostoli Paavali sanoo, apostolien 20. luku jae 27. Minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkea Jumalan tahtoa. Olkaamme uskollisia nykypäivinä tässä ajassa, jossa me elämme. Olkaamme edelleenkin uskollisia Jumalan sanan ääneen. Julistakaamme kaikkea totuutta, mitä meidän on kehoitettu saarnaamaan. On tehtävä parannus. Usko Jeesukseen, uskovien kaste, seurakunta, totuus, armolahjat ja paljon paljon muuta. Näistä meidän pitää kiinni ja rohkeasti julistaa. Ja Herra kyllä sitten hoitaa lopun. Ei ole pitkä aika, kun olin vaimoni kanssa tuolla Karstulassa. Siellä on ollut erittäin vaikeaa seurakunnassa, oikeinkin vaikeaa. Ja siitä oli monta vuotta, kun olin siellä vierailu. Oliko se elokuuta peräti, kun oltiin siellä, niin päiväkokoukseenkin tuli yllättävän paljon väkeä. Ja sitten tuli kello 16, niin kuin nytkin, niin alkoi iltapäiväkokous ja tuli vielä enemmän väkeä. Ja kun minä en sielläkään pystynyt soittamaan eikä laulamaan, niin seurakunnan piti varautua sitten siihen musiikkipuoleen. Ja kun sitten kuoronjohtaja järjestää ensimmäisen kuoroharjoituksen, ja vähän niin kuin ajatellen sitäkin, että totta kai, että kun tulee nämä pyhän kokoukset, niin kuoro laulaa. Niin minä sain vain kuulla, että kaksi oli tullut siihen harjoitukseen. Kaksi kuorolaista. Mutta se annas olla, kun pyhä tuli, niin lavalla oli toista kymmentä kuorolaista. Ja voi miten ne lauloi ihanasti ja hyviä lauloja. Ja kun tultiin siihen iltapäiväkokoukseen,
Voi kuulkaa, kun Jumalan henki lankesi väkevästi. Melkein kaikki tuli esille ja mä sain sanoman Jumalan hengen maailmoista. Täällä on henkilö, jolla on vaikeuksia polven kanssa, mutta Jeesus tulee ja parantaa. Ja kun menin eteiseen sieltä, niin siellä tuli mies vastaan. Ja sanoin, kuule, se oli minulle. Mulla on ollut niin vaikea tämän polven kanssa, mutta yhtäkkiä minä tunsin, kun kuuma virta meni lävitse ja minä paranin ja sanoin vielä, että tämä mies sanoi mulle, että kuule, minä voisin mennä vaikka ripaska. Mä tälään sitä tein. Tulee vielä pahemmaksi. Heti pelotteli. Rakkaat ystävät, minä toivon, että tämä olisi paljon, paljon työtoverta nyt kun sanon. Meidän pitäisi Herran palvelun ottaa tämä Paavalin linja. Ei meitä ole turhaan kutsuttu työhön eikä turhaan lähetetty. Meillä on valtava tehtävä ja se on kaikki Jumalan armoa alusta alkaen. Että saadaan julistaa evankeliumia ja vielä tänäkin päivänä ihmisiä näyttää tulevan uskoon. Joo, niitä vain tulee. Kiitos Herralle. Paavali sanoi, että minä en ole vetäytynyt pois julistamasta teille kaikkia Jumalan tahtoa. Tuolla justin olin tuolla nyt ystävien luona syömässä ja juomassa ja siellä kerroin, että kyllähän minäkin näin yli 50 vuoden uskossa olo aikana olen epäillyt moniakin asioita. Mä sen tunnustan rehellisesti. Mutta tiedättekö, on yksi ainoa asia, mitä en ole koskaan Jumalan kiitos tähän mennessä epäillyt. Ja se on kutsu Jumalan työhön. Heti kun uudesti synnyin yöllä 60, missä mun vaimo on? 66, mutta täytyy aina vaimoon katsoa, kun hän on vielä parempi muisti kuin minun. Minä en voi koskaan kerskata edes niinkään, että mulla on muisti mennyt, kun ei sitä ollutkaan. Mutta näen vielä ja kuulenkin vielä, kun on kuullut laitteet, niin kuulenkin vielä kohtalaisen hyvin. No niin. Minä koin, kuulkaa, sellaista poltetta ja sellaista väkevää Jumalan kutsua. Ja, no, minä vähän kerron muutakin. Kun olin sitten evankelistan autossa, niin minä ajattelin, että mäpäs kerron tälle evankelista, että niin Jumala kutsuu minuakin. Minulla on sellainen kokemus ja tunne, että Jumala kutsuu minuakin työhön. Oi, kuulkaa, kun tämä evankelista rohkaisi. Ei se tarvitse aina tarkoittaa sitä, että se on Jumalan kutsu. Sitä voi kaikenlaista kokea tässä hengessä elämässä. Tuskin se sitä on. Kyllä se kukaan meitä heti koetellaan. Mutta eihän se sieltä mihinkään lähtenyt, jos yksi on sitä mieltä. Se vaan oli täällä. Ja sitten kun se aikansa siellä oli ja kyti ja oli ja oli ja eli ja oli ja vaikutti, niin sitten mä tein sen asian. En mä sano, että sun pitää tätä. Mä tein. Herra, jos sinä olet tällaisen miehen tarkoittanut evankeliumin työhön, niin minä panen kaksi merkkiä sinun eteesi. Ja jos ne tapahtuu, en koskaan epäile kutsumista. Ensimmäinen merkki oli se, että minun pitää virallisesti kutsua kokouksia pitämään johonkin. Ja toinen. Ensimmäisellä ristiretkellä kokousmatkoilla pitää erään henkilön tulla uskoon ja hänestä pitää tulla pyhäkoulun opettaja. Ei mennyt pitkään, kun tuli virallinen kutsu. Kuule ystävä, mä oon aivan vakuuttunut sitä, mitä Jumala on meille tarkoittanut ja uskonut ja mitä hän haluaa ja odottaa. Hän on aina valmis viemään sen päätökseen. Se monesti on meistä vaan kiinni. Me poljetaan jarruja ja milloin kytkintä ja milloin kaasua. No niin. Sitten tämä toinen. Se oli telttakokoussarja, jossa oli ensimmäistä kertaa. Kuka siellä eräs kylän nainen tulee ihanasti uskoon ja hänestä tuli pyhäkoulun opettaja. Mitä te sanotte tähän? Amen. Vieläkö joku epäilee, että Jumala on kuollut? Eihän nyt toki. Hän elää ja Jeesus elää ja vieläkin minä korostan sanon. Vaikka maailmassa on vaikeaa, niin minä olen näkemässä hengen silmillä. Väkevämpää on tulossa. Arvorikkaampia työvuosia on tulossa. Toivokaamme ja kiittäkäämme siitä taivaan Isää. Kun puhumme täydellisestä siunauksesta ja evankeliumista, niin vääjäämättä tulee mieleen
pelastus. Kun mä oon sieltä Lapista kotoisin, Sodankylästä, niin mä en muista, että kuulinko mä koskaan, jos kävin hengellisessä seurassa tai tällaisessa, niin pelastuksessa. Tannas olla, kun menin vapaitteen suuntien kokouksen, niin siellä paljon musta puhuttu kuin pelastuksessa. Nyt mä jo ymmärrän aika tavalla, mitä se tarkoittaa. Ajatelkaa, jos mielit päästä taivaaseen, sinun täytyy täällä pelastua. Synnin kahleista ja siteistä, kaikista perkeleen orjuudesta. Muuten et ole taivaassa. Se on kova sana, mutta se on totuus. Ja Herra pelasti minutkin ja antoi minun synnin anteeksi. Niin, tällainen Raamatun kohta tähän täydelliseen Jumalan sanan ja siunauksen on hebrealaiskirje 7. luku ja 25. Nyt pyydän kuuntelee hyvin tarkkaan. Siksi hän myös voi täydellisesti pelastaa ne, jotka hänen kauttaan tulevat Jumalan luo. Kuulitteko te oikein? Siis täydellisesti. Huomioikaamme kaksi eri asiaa, mitä tulee pelastukseen. Pelastus kaikkien kohdalla on aina täydellinen. Jeesus täytti kaiken meidän puolestamme. Siihen ei jää minkäänlaista vajavaisuutta, epätäydellistä. Se on täydellinen pelastus, mutta me pelastetut emme ole täydellisiä. Tuottaako tämä vaikeuksia? Niin. Joku voi lähteä tätä suutuspäissä, että se Niemelä haukkuu epätäydelliseksi. Mutta näin se vain on. Paavalikin antaa ymmärtää, me tunnemme kyllä täällä, mutta vajavaisesti. Mutta kun pääsemme perille, niin vielä vajavaisemmin. Niin, ei, täydellisesti. Elia oli yhtä vajavainen kuin mekin. Ja mitä sitten? Hän rukoili rukoilemalla. Ja Jumala kuuli. Meilläkin on vaimoni kanssa. Ja minä uskon, ei mun tarvitse tässä olla yhtään profeetta, kun sanon, meillä kaikilla on paljon rukousaiheita. Tosi paljon. Ja monenlaisia. Elia oli vajavainen ihminen, niin kuin mekin. Mutta hän rukoili rukoilemalla. Ja voitto tuli. Jatkamme rukouselämää. Niin, pelastus on täydellinen. Kun sinä kiität Jumalaa, Jeesusta, pelastuksesta, niin kiitä täydellisestä pelastuksesta. Se on täydellinen. Siihen voi täysin nojata. Siihen voi täysin perustua. Sillä se on täydellinen. Kristus teki sen täydelliseksi. Täydelliseen evankeliumin julistukseen ja työhön kuuluu ja sisältyy myöskin Jumalan ihmeet. Se on vain sillä tavalla, että kun Herra kutsuu työhön, niin hän armoittaa meitä eri tavalla. Ja se on rikkautta sekin, ettei me Tommin kanssa ihan samanlaisia olla. Vaikka me ollaan samannäköisiä kyllä. Joo. Mutta se on rikkautta, että me ollaan niin, ja meillä on erilainen tyylikin. Sekin on rikkautta, kun se ei aivan pieleen mene. Ymmärtääkö, mitä tarkoitan? Niin se on kaikki se on rikkautta. Mutta me tarvitsemme joka tapauksessa sitä Jumalan armon hengen voitelua ja voimaa, joka pitää meidät tuoreena. En tiedä, oletteko te kuulleet sellaista, että silloin tällöin minä törmään siihen, kun teen näitä matkoja, evankelismatkoja, niin monet sanovat, kyllä meillä puhujia käy, mutta niillä ei ole sanottavaa. Se on valtava puute. En tiedä, mistä se johtuu, mutta kyllä se tärkeää, että kun tälle paikalle astumme, me astumme nöyriin sydämin, niin kuin emme olisi koskaan ennen olleet saarnamassa, ja rukoilemme, Herra, auta tämän kerran vielä. Kyllä se vaan Herra on uskollinen ja Herra auttaa.
Se apostolien teoissa 14. luku, jakeet 1 ja 3, siellä kerrotaan meille näin, apostoleista. Puhuivat niin, alle viivan sanaa niin, että suuri joukko sekä juudalaisia että kreikkalaisia uskoi. Siinä on joitakin vuosia aikaa, kun luin tätä tekstiä, että puhuivat niin. Tottahan minua saarnamiestä ja evankelista on kiinnostunut, että miten sitä niin puhutaan. Että ihmisiä tulee uskoa ja Herra teki ihmeitä ja tunnustekoja. Tämähän on vastaus. He puhuivat rohkeasti luottaen Jumalan armoon, joka armonsa todistuksen, sanan todistukseksi antoi tapahtua ihmeitä ja tunnustekoja. Se, että jos meillä on uskovaisilla ja varsinkin Herran palvelijoilla, jos meillä on oikea asenne Jumalan ja ihmisten edessä ja itsenkin nähden, ei mikään voi estää, etteikö Herra voitele ja käytä. Mutta niin kuin minuakin silloin, kun olin nuori mies, niin, ja mä olen siitä lähtien, kun tulin uskoon, koska Jumala antoi sen sydämelle, puhua myöskin parantumista, sairaiden parantumisesta, yleensä ihmeistä. Niin Herra on vahvistanut sanan sitä seuraavien merkkien kautta. Mutta olen julistanut rohkeasti näiden kymmenien vuosien aikana, että kun Jeesus kantoi meidän synnit ruumissaan ristin puulle, niin samalla hän myöskin kantoi meidän kaikki taudit ja sairaudet. Ja saman uskon kautta me voimme vastaanottaa ihmeparantumisia ja kiitos Jumalalle, niitä on tapahtunutkin. Ja tässä on vähän niin kuin vastaavallinen tapaus, minkä nyt kerron ja minkä äsken kerroin siitä keskisuomalaisesta miehestä. Kun olin hiukan nuorempi mies, niin olin paljon matkoilla ja sitten kun tulin Kauhealle kotiin, niin vanhimmiston veljet oli kohta minun kimpussa. Ne olivat vieneet Ikkeläjärvelle teltan, evankeliumisteltan, ja se oli muistaakseni maanantai, että eikö sä voisi tulla sinne maanantaina. Eihän se silloin ole yleensä mihinkään menoja. Mä ajattelin, no joo, voinhan mä tulla. Menin sinne, se oli sellainen pieni, muutama kymmenen mahtui siihen telttaan. Kuule, kun mä siellä istuin siellä kokouksessa, niin kuin te istutte siellä nyt, kiltin näköisesti. Niin voi kun minun sydämeeni koski, eräs kuulija. Oliko tämä tyttö silloin 8-vuotias? Elena vai mikä se on? Elina, mikä se on? Kuulkaa, hänellä oli hinkuiska. Oletteko koskaan kuulleet sellaista kuin hinkuiska? Sehän on aivan kauheata. Pitää jatkuvasti yskiä, jatkuvasti yskiä. Ja mua kuulkaa säälittämään, että ihan tuon pikku tytön keuhkot aivan repeilee tästä, kun aivan piti jatkuvasti yskiä ja ryki. Ja siinä säälin keskellä jälleen Jumalan henki koskettaa minun sisintäni ja sanoo, kutsu tuo Helena-tyttö ensimmäiseksi esille, ennen kuin mitään muuta ala tehdä kaikkien nähtäviksi ja laske kätesi hänen päälle minun nimessäni, niin minä parannan hänet. Minä tein työtä käskettyä. Se oli niin selvä ohje. Kysyin, että Helena vai Elina, kun se oli, niin tuletko sinä, tule tänne, niin setä rukoilee sun puolesta. Ja kiltti tyttö tulee sieltä ja asettuu mun vasemmalle puolelle ja minä laitan käteni hänen päälle ja nuhtelen Jeesuksen nimessä tuota hinkuyskää lähtemään hänestä. Ja kun tulee näin seuraavan kerran tämän tytön vanhemmat, niin he kertoo, se oli aika merkillinen matka sieltä Ikkeläjärveltä kotiin Kauhajoelle, kun lähtevät ajamaan autolla, niin tyttö istuu takapenkillä ja kohta hän huutaa isälle, isä, pysäytä auto, minua oksettaa. No, isä ajatteli, että kyllähän lapsella herkästi voi näin tehdäkin, ja se on vielä niin kuin se oli mutkainen tie. Mutta jatkaa ajamista. Elina huutaa vielä koimmin, isä, pysäytä nyt auto, minua oksettaa. Ja niin Tuomo isä pysäyttää auton. Ja saman tien Elina aukaisee sen takaoven ja sieltä hän oksensi oikein ruman näköisen möltin. Ja se oli siinä.
Sen jälkeen ei iskitty. Kuule, uskokaamme Herraan Jeesukseen. Hän elää ja hän on sanojensa takana. Hän on aina valmis tekemään lisää ja enemmän, sillä Jumalan suurin tarkoitus ja tahto on kirkastaa poikaansa. Niin, nyt se tuli mieleen, mikä jäi kesken mulla. Joku minullekin sanoi, kun oli nuori evankelista ja Ylirämin Pentistä. Varmaan te muistatte monet Ylirämin Pentin, jota Jumala käytti voimakkaastikin, että ne on sellaisia ihmeiden kertoja. Niin, ne on sellaisia ihmeiden kertoja. Kun me olemme kokouksissa kertoneet, mitä Herra on tehnyt. No onko se epäraamatullista? Apostolit kutsuivat seurakunnan koolle ja kertoivat, kuinka Jumala oli ollut heidän kanssaan ja kuinka Jumala oli tehnyt ihmeitä heidän kättensä kautta. He kutsuivat seurakunnan koolle ja kertoivat. Olen usein sanonut näille, jotka näin sanovat. Älkää te kantako siitä niinkään vastuuta. Rohkenen sanoa, se joka väärässä mielessä kertoo, kerätäkseen itselleen kunniaa ja mainetta, ei kerro kauan. Ja perussyy on se, Jumala ei jaa kunniaa muiden kanssa. Se kuuluu yksin hänen. Ja niin kauan, kun sun sydämesi asenne on oikea Jumalaa kohtaan, ihmisiä kohtaan ja itseäsi kohtaan, mikään ei voi estää, etteikö ristiin naulittu Kristus voi pelastaa ja parantaa ja vapauttaa ihmisiä. Se on Jumalan sanoma. Evankeliumi on Jumalan voima. Mä joskus ajattelin, kun Paavali kirjoittaa Tessalonikaa, että meidän evankeliumi ei tullut ainoastaan sanoin, vaan voimana. Niin mä ajattelin nuorena miehenä saanomia, että voi että, olisipa minullakin näin, että menee mihin tahansa, niin minullakin on tuo Paavalin evankeliumi, että se on Jumalan voima. Nyt se on selvinnyt ja avautunut. Halleluja! Valtava löytö. Olen löytänyt valtaisan totuuden. Ei ole olemassakaan kahta evankeliumia. Se on vain yksi evankeliumi ja se on voima evankeliumi. Siinä on Jumalan voima. Ei ole olemassa kahta evankeliumia. Eihän. Joo, se on vain yksi. Ja tämä on se, joka pelastaa ja parantaa ja tekee ihmeitä. Puhuivat niin, että suuri joukko sekä juutalaisia että kreikkalaisia uskoi. Puhuivat rohkeasti luottaen Herraan, joka armonsa sanan todistukseksi antoi tapahtua tunnustekoja, ihmeitä heidän kättensä kautta. Jumala ei ole mitään lupausta vetänyt takaisin. Kaikki on voimassa. Kyllä se kuulkaa. Aika paljon on kiinni nämä Jumalan sanan totuudetkin, miten me itse tähän suhtaudumme. Onko minulla oikea suhde? Onko minulla oikea usko? Ja minä todella uskon, tämä on Jumalan sana. Jo esimerkiksi sellainen asia, jota usein siterataan, kun kokoonnumme yhteen. Ja joskus voidaan kysyäkin yleisöltä, uskotteko te, että Jeesus on meidän kanssamme ja meidän keskellä? Siinä ei ole minkäänlaisia jossitteluja ja vaihtoehtoja. Ei. Jeesus sanoo, missä kaksi tai kolme on kokoontunut minun nimessäni, siinä minä olen heidän keskellä. Mulla on suuri kiusaus kertoa teille yksi sellainen kokous, joka oli elämäni vaikeimpia kokouksia. Kerta kaikkiaan, niin se ei lähtenyt, ei sitten millään eteenpäin. Mä olin nuori mies, mä pistin kaikki likoon, mitä olin oppinut tässä saanaan ja tehtävässä. Mutta ei ne auttanut, ei yhtään. Ja väkeä oli. Ja mä ajattelin itse näin, epäuskoinen saanamies oli. Ei tämmöisessä, tämmöinen ilmapiiri, täällä on ihan turha kutsua, yhtään ei tule, eikä mitään tapaa. Voi hyvänen. Mutta kuitenkin se sai voiton tämä mieli, että jos mä sittenkin annan tilaisuuden, jos joku haluaa tulla esille, että hänen puolestaan rukoilee. Ajatellaan, kun sanoin,
Ja samalla toivotte, kun ei kukaan tulisi. Niin ajatelkaa, kun sanoin, kuka haluaa tulla, niin saa tulla. Ensimmäisenä Kauhajoelta oleva lääkäri, jonka kuuluu meidän seurakuntaan, tulee ensimmäisenä esille. Hyvänen aika. Että parhaimmasta päästä lähdettiin liikkeelle. Ja hänellä oli sellainen, että se voi kertoa, hän on itsekin jo kertonut. Sellainen oli, kun se niin kuin nivelreumat ja kaikki nivelet oli turvoksissa. Hän oli käynyt Seinäjoella lääkärissä ja syönyt lääkkeitä, mikä ne on auttanut. Nyt hän tulee esille tulessa jääkylmässä kokouksessa. Tiedättekö, mitä Jumala opetti minulle? Olkoot vaikka jäitä kerta kaikkiaan, mitä tahansa, niin Jumala sanoo on aina elävä ja voima. Se on ristin sanoma, se on voiton sanoma. Meidän ei pidä leikitellä tunteiden kanssa silloin, kun on tekemistä Jumalan sanan kanssa. Se on mitään tekemistä tunteisiin. No niin. On mukava joskus oikein tulistua vielä vanhana saarnan miehenä. Joo. Ja missä mä olin menossa? Mitä? Kenenkä puolesta? No niinhän minä rukoilin tietenkin, ja Herra ilmestyi väkevästi ja voimallisesti. Ja ihmeitä tapahtui ilman määrää. Mutta se, että meidän tulee uskossa julistaa Jumalan sanaa, se ei nimittäin tyhjänä palaa takaisin. Ei palaa. Ja kun mä sitten tosiaan laskin tuon käden tuon Ohtolan pään päälle kevyesti, rukoilin tietysti, koska mies tuli sitä varten. Niin jälkeenpäin sain kuulla, se oli kertonut meidän seurakunnassa, todista. Oli se merkillinen tapaus, kun menin esille ja kun se veli Niemelä laski käteni minun pääni päälle, niin sellainen lämmin virta meni, kuulkaa, koko ruumin ylitse ja minä olin terve, sanoi lääkäri. Niin tästäkin on Jumala, sitä kuka voi vanhanakin vielä oppia. Tästäkin Jumala on minua opettanut, että älä liikaa vetoa tunteisiin ja tällaisiin. Ei se ole siitä kiinni. Tunteitakin tarvitaan ja niitäkin tulee, niitä on ennen ja niitä on sen jälkeenkin, mutta se on pääasia, että me uskomme, mitä on kirjoitettu. Siitä Jumala on vastuussa ja vastaa siitä. Ja jos me sen vilpittömästi tuomme esille, niin kuin apostolit, niin kyllä Herra antaa meidän kokea aivan samoja asioita. Tehän tietysti jo odotat, että voi kun ymmärtäisi lopettaa jo tuo. Mä en kiusallakaan vielä lopeta. Niin. Mutta ajatelkaa paljon sellaista asiaa. Sanon sen niin nöyrästi kuin ikänä osa. Mä oon yli 50 vuotta saarnannut Jumalan sanaa. En tiedä, miltä se teistä tuntuu, mutta minulla on sellainen olo, että ei kun parane. Aina vaan. Mä odotan hirveästi, että kun tulisi vanhaksi. Niin. Tämä on niin kuin Kaalepille, että vielä 80 niin sai kaikkein vaikeimman vuoriston voittaakseen. Ja Herra ilmestyi ja Herra käytti. Sä oot nuori mies vielä, sulla on paljon vielä mahdollisuuksia. Hyvä. Siunausta vaan, älä luulekaan, enkö mä tiedä, mihinkä oot menossa. Siunausta vaan teille sinne väkevästi ja arvoittakoon Herra niin, että siellä alkaa tapahtumaan. Kyllä kaikkella tarvitaan nyt, kuulkaa. Voin sellaisenkin asian teille ilmoittaa, että kun mä olen yli 50 vuotta kulkenut tätä Suomen niemeä edes takaisin ja edelleen, niin uskokaa tai älkää, minun elämäni vaihe ei koskaan ole niin vaikea kuin nyt on hengessä maailmassa. Ei ole koskaan ollut. Seurakunnat ovat helteessä, seurakunnat ovat vaikeuksessa, pappoja ei taho saada mistään, vanhimmistoveli ei taho saada mistään. Mä oon sanonut monta kertaa seurakunnassa, kun on jo vähän uskallusta ja on vähän kokemusta ja ikäkin, että vanhimmistoveljet, älkää jättäkö tehtävänä vaikka ikäisen sallis. Jos on terveyttä ja voimia, niin pysykää uskollisena omalla paikalla. Nyt tarvitaan niitä miehiä, jotka ovat kokeneita, joilla on oikea mieli Jumalan seurakunnan keskellä, hoitaa Jumalan seurakuntaa, Jumalan vauvaa. Tämä koskee myöskin muihinkin virkoihin nähden.
Opetuslapset lähtivät ja saarnasivat kaikkialla. Ja Herra toimi yhdessä heidän kanssaan vahvistaen sanan. Sitä seuraavien merkkien kautta pyydän nousemaan seisomaan. Se oli tässä. Me kiitämme ja ylistämme taivaallista Isää. Vieläkö te uskotte, että Jeesus on täällä tänään? Se kyllä tuli reippaasti. Erässä seurakunnassa mä saarnasin taas tuota näiltä alueilta ja sitten kysyin, että onko täällä yhtään tervettä. Niin nuori nainen nostaa käteensä, että täällä on. Hyi, kun mä olin ilkiä, mä sanoin, että taitaa vaivata luulotauti. Joo. Mutta nyt Jeesus, joka on rakastava ja armollinen, on meidän keskellä. Ajattele, itse Jumalan poika on täällä keskellämme. Emme häntä näe. Ehkä ei ole sellaisia tunteitakaan, mutta hän on kuitenkin täällä läsnä. Sinulle voi tapahtua mitä tahansa, koska hän tekijänä on täällä. Olkoon ylistetty, Jeesus. Rakas taivaallinen Isä, me tahdomme ylistää, kiittää ja palvoa sinua, että lähetit, annoit meille ainoa syntyisen poikasi, Jeesuksen Kristuksen. Että Jeesus otti koko maailman synnin ja kävi Golgatan ristille, kestimäiselle ristille, vuodattaen pyhän viattoman verensä sovitukseksi, antaen henkensä lunnaiksi. Joka uskoo, pelastuu, saa kokea Jumalan. Kiitos Jeesus, että Pyhä Henki on täällä, kirkastamassa sinua, toteuttamassa se, mitä Jumalan sanassa on luvattu. Nyt tulee voimakkaasti minun henkeeni sisäiseen maailmaan tieto Jumalan maailmoista. Täällä on astmasairas ihminen, joka kokee ihme parantumisen tässä kokouksessa. Se on sinun kohdallesi. Se on ihme. Se on todellinen ihme. Sinä vapautut täysin. Yes, no, what she's right at the help of predicant. Katsokaa, minä olen tullut auttamaan. Olen auttaja teidän keskellänne. Yes, all right. Pyhä, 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 pyhä. Jeesus avaa kuurojen korvat. Oprekamat Jesus, praise the Lord. La korutsunia, no Lord, she's right at her money. Sinun korvasi avautuu. Siellä tapahtuu Jumalan ihme. Oo, pyhä, pyhä, pyhä. Herra, kiitos, että sinun henkesi voima liikkuu täällä. Ja tämä kokouksen hengellinen ilmapiiri vahvistuu vain siitä. Kiitos, että sinun sanasi on kaikin puolin vastaan ottamisen arvoinen. Oi Jumala rakas.
Vielä mun täytyy yksi asia ilmoittaa jollekin ystävälle. Sinun sisintäsi jäytää pelko. Ja se on syövän pelko. Sinun kohdallasi tämä raukeaa tyhjin. Herra koskettaa sinua ja tekee sen, mikä vain hän voi tehdä. Kun näitä sanomia on tullut, tietysti otamme huomioon, että kun ihminen on äänessä, niin se on aina vajavaista. Mutta niin paljon on tullut vastaan, jotka ovat kokeneet juuri näiden perusteella Jumalan teko. Nyt se kaikkein tärkein, se maailman tärkein kysymys. Onko täällä yhtään sellaista ystävää, joka haluat antaa sydämesi ja elämäsi Jeesukselle, Kristukselle ja saada kaikki syntisi anteeksi? Saanko nähdä sinun kätesi ylös kohotettuna ihan rohkeasti? Onko täällä joku tällainen ystävä? Nosta kätesi vaan rohkeasti, joka haluaa, että Herra koskettaa sinua tässä hetkessä voimallisesti. Hän on täällä ennen kaikkea pelastajana. Ja kun Jeesus sanoo, että joka ei synny uudesti ylhäältä, se ei voi nähdä, se ei voi päästä Jumalan valtaan.